Vanhan kalastajan Aarnen kertomaa. Alle 10-vuotias minäkin olin, kun merelle piti lähteä mukaan. Papan kanssa sitä lähettiin. Soutuvene oli, harvalla oli moottori silloin. Meillä oli seiliveneessä 2 purjetta, sillä sitä lähettiin. Välillä pelottikin. Ja papalta siinä kysyin, että mitä jos jotain käy. Pappa siihen vaan tuumasi, että koitat sitten saada jostakin apua. Pappa oli vähän lakoninen vastauksissaan. Huolehti se pientä poikaa, olinhan silloin 12-13-ikäinen, jolla ei vielä oikein ollut voimaa eikä oikein osaamistakaan siihen veneen purjeiden käsittelyyn. Kyllä se pappa minut opetti seilaamaan ja purjeita käsittelemään, sitten minä kyllä seilasinkin. Eihän sitä olisi yksin saanut lähteä, mutta kyllä minä menin. Purjevenettä pidettiin Säärenrannassa sen silakanpyynnin ajan ja sitten se siirrettiin Saviojan suulle omaan paikkaansa. Yhden kerran sitten oikein makia pohjoistuuli ja minä lähdin venettä omaan paikkaan siirtämään. Enhän minä meinannut edes päästä sieltä, se kun tuuli oli just vastarannan tuuli. Siinä saikatessa meni aikansa, ankkuri piti nakata mereen ja nostaa siinä purjeet. Sain minä ne nostettua ja sitten ankkurin ylös ja sitten sitä tultiinkin lujaa. Pohjoistuulella se vesi oli vähempänä ja ulkokarin nokka siinä piti kiertää tarpeeksi kaukaa. No minähän annoin mennä tuota rautakalliota kohti ja siinä mietin, että on jo tarpeeksi kaukana. Nyt kestää kääntyä. Vauhtia oli ja käännin venettä ja hetken päästä alkoi näkyä lehmän kokoisia kiviä. Saakeli käännin liian aikaisin. Onneksi ei osunut. Se olisi ollut miehen menua. Se purjeus jäi kyllä mieleen. Sain kyllä veneen satamaan ja menin sitten kotia korvat luimussa. Enkä puhunut mitään. Kysäsi siinä kaveri, että onko veneen siirtänyt. Tuumasin, että oonhan minä. Kaveri kysyi, että sattuiko sillä pohjoistuulella siirtämään. Ja pakkoa se oli sanoa, että just sillä pohjoistuulella tuli siirrettyä. Kyllä papan kanssa tuli kalaa pyydettyä ja silloin kalaa oli. Kaikilla pyyntivehkeillä sitä pyydettiin. Meillä oli rysät, silakoille oma ja tietysti verkot. Tulihan sitä saalistakin niin kuin tuli tänäänkin, kun kävin yhden ahaaveneen. Juhannuksen aika oli sitä silakka-aikaa. Sitä oli silloin. Meillä nuorilla olisi ollut hirviä kiire sitä juhannusta juhlimaan, mutta meillä oli kielto, ettei mihinkään saanut lähteä ennen kuin silakkarysien kokojat tuli rantaan. Sitten silakat piti suolata ja sitten vasta pääsi juhlimaan. Oli se ankara ja armoton tuomio silloin päällä. Mehän jännättiin aina sillä rannalla, onko venneet kuinka syvällä vai uiko ne pinnassa. Joskus ei näkynyt kuin pikkusen parrasta, kun ne tuli sieltä 2 venneellä. Siitä tiesi, että tämä juhannuksen juhlinat oli juhlittu. Ei tarvinnut edes ajatella, että siitä mihinkään olisi päässyt. Silakat suolattiin semmoisiin sammioihin. Ne oli semmoisia pyöreitä 5-6 metriä halkaisia, 1,5-2 metriä korkeita säiliöitä. Se kun juhannus meni siinä pilalle, niistä jouduttiin sitten sunnuntaina silakakaupalle. Suolasilakat syyskesällä myytiin sitten markkinoilla. Olihan se silakan myyntikin. Sitähän lähdettiin hevosella saalista myymään. Ei niitä jäitäkään silloin ollut. Semmoinen märäksi kasteltu nuotta suoja se nakattiin siihen kalojen päälle ja sitten lähdettiin. Kyllä ne kalat oli sivupuolen päivän vielä hyviä. Oli silloin semmoinen aika. Joka talossa sitä silakkaa ostettiin semmoinen 10 kiloa. Talouteen aina meni. Sitä kalaa syötiin aina, kun sitä saatiin. Heinänteon ajaksi piti saada suolaan sitä silakkaa. Siitä se huikkopala saatiin heinätöissä. Käsinhän ne työt tehtiin. Heinänteon aikaan sitä naapuriapua tarvittiin ja niin oli tapa, että kaikkia autettiin saamaan heinät latoon. Yhden talven minä pyysin koukuilla aavenia. Ei se rahaa helpolla tullut, mutta aamulla piti reijät tuuria auki. 1,5 koukkua kun oli pyynnissä, niin kyllä siinä aika kuluu. Syötit koukkuihin hain sitten nuottamiehiltä syötit. Siinä kun hiihti koukuille,
niitä syöttejä hakemaan ja takaisin koukuille kokemaan koukut ja laittamaan uuden syötin oli se koko päivä projekti. Kilometrejä kertoi semmoinen 20. Olihan siellä muitakin pyytäjiä paljon tältä meidänkin kylältä. Kovaa hommaa se oli, pakkastakin toisinaan oli paljon. Ahventa tuli kuitenkin niin hyvin, että sai tienattua pyörärahat. Se oli nuorelle miehelle mukava päästä vähän liikkeelle. Eihän ne pyyntivälineetkään ollut niin kuin nyt. Pumpuliverkot, nehän kudottiin itse ne liinat kutomatellen, ne oli aina pirtissä. Siihen sitä istuttiin, ei ne hetkessä valmistunut, tarkkaa se oli. Kun sitten saatiin valmiit verkot markkinoille, siirryttiin nopeasti niihin. Lohi nousi keväällä toukokuun puolesta kesäkuun puolen väliin myös, tuonne pohjoiseenhan se menee. Lohikin rysällä pyydettiin ja ne pyyntipaikat oli jaettu. Ne oli talokohtaisia määrättyjä paikkoja, mistä sitä lohta sitten pyydettiin. Kellä oli hyviä paikkoja, niin pärjäsi, mutta saanti oli vähäisempää. Olin minäkin sillä Kemijokisuulla yhden kevään ja kesän lohta pyytämässä. Meitä oli monta täältä Karinkannasta, 7-8 henkiä, ja mukana oli tietysti myös ruoanlaittaja, yhden kalanpyytäjän vaimo. Ruoanlaittajana oli kyllä hyvä, ja mukana oli ainakin 10 kevättä. Pariskunnalla oli kotosalla lehmä, joka vietti pyyntikauen naapurin navetassa. Olihan niitä myrskyjä ja sen aikaiset moottorivenneetkin oli semmosia, että ne mennä jönkytti vaan. Voi sanoa, että kävelyvauhtia, mutta eteenpäin. Yhdenkin reissun muistan, kun lähdin mukaan. Istuin keulalla, mikä on sen tympein paikka kovassa aallokossa. Se tunne, kun se keula vaan nousee ja nousee aaltoa ylös ja yhtäkkiä se jysähtää alas. Silloin minua oikeasti pelotti. Sehän on aalto tuolla syvässä veessä ihan eri kuin tässä rannemmassa, missä vettä on 5-7 metriä. Muistan tuossa yhden reissun Tauvon edustalla. Se lupasi kovaa tuulta, mutta lähin verkkoja ottaan, että saan ne ennen myräkkää pyynnistä pois. No sehän tuuli sinä kuitenkin puhkes yhtäkkiä ja aaltoa rupesi olemaan. Pelastusliivit oli siellä keulassa luukun takana ja kun se tuuli yltyi, niin ei siitä ruorista voinut poiskaan enää lähteä. Sain minä ne verkot pois sieltä ja lähdin tulemaan Tauvoa kohti. Siellä on sama kuin aalto tulee sieltä syvästä veestä. Siihen matalaan 3-4 metrin vetteen se lähtee niin kuin purkuun. Niin siinä on vaara, että se venettäytyy veellä. Eihän sitä aaltoa pysty sen aikaisilla moottoreilla pakkoon pääse. Sitä piti osata. No kattelin siitä reittiä ja pääsin siinä rantaan. Siellä satamassa istui veteraalit, kun kanat orrella ja tuumasivat, että he on tässä kattonut, miten saippua rasialla. Siksi ne minun venettä nimitti. Niin miten sille käy, kun välillä sukelsi näkymättömiin ja sitten sieltä keulaa taas vihlahti pinnalle. Saapa nähdä, tuleeko se rantaa ollenkaan. Tuli se, mutta ei se helpolla onnistunut. No, sen reissun jälkeen on pelastusliivit ollut aina päällä. Hylkeitähän on ja ne vasta taitavia kalastajia on. Syksyllähän ne siian perässä tulee. Minä kerran, kun just tämmöinen ilma, kun ei ollut ollenkaan värinää merenpinnassa, menin tuonne törmän laitaan ja yhden pätkän siihen laskin. Niin siinä hyljen mulijuamma. Minä lähdin verkkoa pois, kun siinä on turha yrittää edes mitään saada. Ne särkevät vielä verkotkin. Rupesin siinä verkkoa nostaan ja jonkin matkaa sitäkin sain, kun rupesin kattoon, että alako hailuodosta päin tulla mustapäitä. Niitä oli 7 hyljettä rivissä, noin 10 välein. 10 metrin välein tulossa kohti sitä törmää ja kävivät välillä haukkaamassa happia. Niillä oli kalaparvi eellä ja niitä ne porukalla pyyti. On se tuo hyljeporukkakin mennyt viisaaksi, kun osaavat jo joukossa pyytää. Tommonen sakki, kun osuu verkkoihin, niin eihän siinä verkoista ole mitään jäljellä. No, olipa tuossa varesaikässä joutsen, joka minuun rakastui tuossa. Vareskarilla on pitkään jo pesinyt joutsen pariskunta.
Nyt tulivat lintubongarit sanomaan, että löysivät kuolleen joutsenen tuosta läheltä, eikä oikein kuolinsyytäkään tienneet. Supikoiraa tai merikotkaa mietittiin tappajaksi. Siitä sitten meni muutama päivä, kun lähin kalalle, ja siinä oli vedessä nyt yksinäinen joutsen. Siinä Vareskarin kivikon laidassa. Minä siinä ajattelin verkkoja laskemaan ja huomasin, että yhtäkkiä miten joutsen on tullut siihen aivan lähelle vetteen. No minä siinä vähän ihmettelin, siinä se pyöri koko verkon noston reissun ajan. No kun minä sieltä lähdin takaisin kohti satamaa, se joutsen lensi siinä 30 metrin päässä veneen rinnalla. Se seurasi minua liki satamaansa asti. Tuli siinä mieleen, josko se olisi minuun ihastunut. Seuraavana päivänä aivan sama homma. Koko reissuun sen joutsen seurasi. Mennessä ja tullessa. Mutta siihenpä se rakkaus sitten jäi. Kyllähän tämä kalastus alkaa hapettumaan. On tämä oma tarvekalastus tätä nykyään katoavaa perinnettä. Pyytäjät alkaa olla iällä ja nuoremmille kalastus on elinkeino. Ja hyvä niin. Ei se tili tuolta mereltä helpolla tule, vaikka olisi minkälaiset välineet luonnon armoilla sitä ollaan.